Kokkolan vanhan kaupungin majatalon huone on viehättävä, lämmin, rauhallinen. Ja sänky on hyvä. Täällä on lattialämmitys. Täällä voi keittää kahvia ja vettä. Laivakoirat vahtivat. Ennen vanhaan, jos isäntä oli merillä, niin koira katsoi ulospäin. Ja sitten taas, kun isäntä tuli kotiin, niin laivakoira katsoi sisäänpäin. Tämmöisiä koiria voi nähdä Kokkolassa. Vanhan kaupungin neristä, niin talojen ikkunoissa.